Noniin, se on Kokki täällä taas ja ollaan jälleen Glyffin kanssa. Ja tosiaan me pätkästiin viime Areena-episodi, niin me jatketaan sitä tässä kyllä. Episodissa. Siitä olisi tullut muuten aivan törkeän pitkä video, niin me päättiin aika kahteen osaan, että te pääsitte näkemään sitä ihan just. Ready. Mun pitää käydä trader, mun aivan pakkaa traderille. Paljon sulla on? 26. Joo, okei, tee timanttiblokki, semmonen me tarvitaan ainakin. Joo. Mä farmaan näitä silverfishia täällä nytte, koska nää on ihan easy, nää on one hittejä. Joo. Joo. Mä saadaan timantteja ihan tiljoona näistä. Niin saadaan. No niin, nyt on kyllä sellaista, että nyt ei nyt pärjää. Teit sä timanttiblogi? Mä tein timanttiblogi. Joo, tuu tänne silverfisheille. Jätä muut timantit sinne ja sit vaan niin kuin juokset. Näissä saa miljoona timanttia. Niin saadaankin. Koska näitä on niin kuin nyt vaan juokset sinne ja heität sen timanttiblogin sinne. Mitä? Heitä se timanttiblogi hopperiin. Okei, Mitä vaan vähän niin kuin juosta sinne. Tarvitaan lisää timanttia. No, me tarvitaan kyllä timantteja, mutta ei ehkä näin paljon. Okei, mä käyn heittää sen sinne hopperiin. Nyt! Juokse, run. Oi, näitä on paljon. Oh boy. Mä haen timantit, näitä on ihan stäkki timantteja. Ei, heitä mullekin sitä tavaraa, saa armor. Näistä saa expaa, mutta mä käyn tekemään armoreita meille. Mikä sulla on noi armorit? Mulla on itellä chestplate ja host. Okei, mä teen itelleni housut, kengät. Ja sit sä tarvit kypärän ja minkä? Kypärän ja kengät. Kypärän ja kengät, näin. Paljon sulla jää timantti? Mulla jää 40, mä voin katsoa vielä mitä täällä on. Pystyt ottaa lapislasulia tuolta traderilta. Joo, mä voin ottaa vähän lapislasulia siltä. Noin 12 kappaletta. Sitten me saatais arroveita, me saatais anvili. Unlock beacon, me voitais saada sekin itse asiassa. Joo, kyllä, me saadaan unlock beacon. Noni. Elikkä mä unlockkaan sen näin. Ja nyt se on unlockattu. No niin, mitähän me hyödytään sitä beaconista, koska me voidaan käydä vaihtamaan siellä, mutta tämä voisin enchanttaa äkkiä. Joo. Ei, kun toi menee tohon. No hetkinen, täällä on tää kasti, mä tapan sen. I'll kill you, noob. Ei, me tarvitaan 30 leveliä, okei. Okay. Ehkä ei haaskata vielä siihen. Glyffi, arkussa on sun armoreita. Joo, mä otan meille tuota strength beaconia ja regeneration. Joo. Ne on ihan hyvä. Että se toimii. Vai pitääkö tälle laittaa jotakin timantteja jotakin tämän sisälle, että se toimii? Todennäköisesti pitää. Mutta mä avasin just pigmentit, että niinku be warned. Ah, okei. Okay. Hieno. Joo, nää tulee olemaan vaikeita. Nää tulee todennäköisesti olemaan aika vaikeita, koska nää on aika petollisia vihollisia. Joo, ja sekin, että me saadaan sinne sisälle ne niinkun se timanttiblokki, niin se on aika vaikea. Mä voisin hoitaa ton castin, kun se tulee tänne. Jep. Noni, ammus nyt hei. Oh god. Paljon muuten maksoi tuo beaconin päälle laittaminen? 3 blokkia. Oho, ihan reilusti. Paljon sulla oli timantit? Ei, mä käyn hakeen timantit. Niin mä kuolen kohta tänne. Joo, älä tee niin. Se ei oo kauhean kiva. Okei, niitä on niin paljon. Juokse! Oi, melkein tipuin laavaan. Okei, nyt me voidaan disabloida ne. Mä käyn tekemään äkkiä timanttiblokin ja mä uhraudun. Okei, elikkä jump beacon spawn may be disabled. Jep, elikkä heitän timantti tonne. Sit missä ne spavnaa? Oi, juokse, maailari. Mä hoidan tän ghastingin samalla. Mä hoidan en osunut. Mun pitäis hoitaa tää ghastingin samalla, koska tää nyt ampuu mua ikävästi. Ei, mä kuolen, koska mulla on 2 HP. Noni, se osuu, hyvä. Saiks säkin leveleitä? Mä sain 15, joo, mulla on level 15 yhteensä. Noni, hämää näitä. Nyt ne dispavnaa. Noni, hyvä. Mikä sun leveli on? 15. Noni, meillä on sama leveli. Joo, me saadaan aina saman verran leveleitä, kun me saadaan yksi ghasti. Seuraavaksi, no creeperit ihan easy. No niin, kato, mä hoidin meille beaconista hienoa. Mä avaan guardianitkin savalla, eli mä avasin 2 cagea. Joo. Glyffi, juokse! Miksi? Mitä ihmettä sä teit? Mä en tiedä, mitä nämä guardianit tekee, mutta nää tähtäilee suhun jotenkin hyvin kaukaa. Eh. Joo, nää guardianit oli virhe. Miksi? Ja sä oot creeperitkin menit avaamaan. Joo, miksi sulle kypärää? Sä et hakenut niitä vielä. Ah, jaa. Et sä heittänyt mulla niitä? En, mä sanoin, että haa chestistä! Ai jaa, okei, niin mä otan chestistä äkkiä. Joo, se on ihan järkevämpi. Ja mun... Mä kuolen ihan just. Tää tulee olemaan vaikea. No, mitä nää karjonit edes on? En oo ennen nähnyt. Se on noin jotain uusia mobeja nykyään. En mäkään tarkemmin tiedä niinku niistä, mut ne on uusia mobeja. Ne heittää joku seitin muuhun tai joku vastaava. Joo, ne ampuu jotain semmoista niinku kivaa. Jotain aivan ihmeellistä. Oi! Blokkaa, no, kiitos. Kuulostaa Guardianin ääni. Olen joo, kun näitä creepereitä tulee niin hitaasti, mä kerkeen hoitaa nää yksitellen täällä. Näitä Guardianeja ei tule kovin paljon, kun mä oon tällä... Oi! Blokkaa, kiitos. Mä haluaisin vaan, että me saatais disabloitua tää creeperi. Okay, meidän pitää sanoa Guardianit heti pois, niin kuin heti pois. Joo, me saadaan
me saadaan creeperit jo pois. Mä käyn tekemään, onko meillä timanttiblokkia? On. Joo. Ei haeta keskeltä vielä, kun me ei tarvita niitä. Joo. Niin mä käyn tekemään timanttiblokin äkkiä. Näin. Olkaa nyt, hei, jotain rajaa. Siis kuinka paljon mä oon joutunut tappamaan teitä, että ei vieläkään tullut sitä ilmoitusta, nämä voi... Ah, nytte, noniin, kaksi nyt sä voit käydä hakemaan kaksi timanttiblokkia. Tai siis yhteensä, se on se creeperin, mä sitten disabloja. Noi! Jäi kaksi ja yksi ja puoli HP, kun kävin disabloimaan. Onko meillä blokkia? Ei, mä käyn hakemaan nää keskeltä. Okei, tulee muuten aika petollista. Itse asiassa mä otan niitten huomioon, niin mä uhraudun. Okei, joo. Glyffi hoitaa. Mä käyn tekemään äkkiä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Noin. Sitten mä itse asiassa tsekkaan vielä, että mä rekordaan, kyllä. Tästä tulee, älkää ihmetellä, jos video pätkäsee kesken kaiken, koska tästä voi tulla vähän pidempi episodi. Kyllä. Mä voin veikata, niin ihan hyvä varoittaa näin alkuun. Näytän kaksi. Joo, homma XP. Oi, sorry! Mitä? Mä huitasin sua. Noni. Eihän tässä tuu mitään, näytä aivan hirveästi. Siis... Mä käyn disaploimassa guardianit. Joo. Run, mene! Ai, näin ees osunut muuhun. Siis näin ei tehnyt yhtään damakea nää guardianit. Kyllä ne meikillä sen teki. No ei ne osunut muhun kertaakaan. Mielenkiintoista. Noin, se osuu siihen ja se osuu siihen. Näin. No niin, tyylikästä. Mitäs meillä vielä puuttuu? 30 leveliä olisi. Vois mennä enchanttaa. Oisko mitään? Vois mennä. Itseasiassa samoin kun sä menet enchanttaamaan, mä avaan witches. Säkin voisit tulla. Mä tuun kohta. Mä avasin witchesit. Mä kävin vähän nuutta tappamassa. Sharpness IV Knockback 2. Kyllä. No niin. Tää on se kova miekka kyllä. Kohta tulee kuolema tänne. Näitä on nopea tappaa, mutta tässä tulee niinku väistämättä kuollutua aika nopea itsekin. No, Glyffi, venää ihan hetki, mä tuun jeesiin sua. Okei, tuus jeesiin. Oi, että oi, näitä on pikkusen paljon. Näitä on pikkasen paljon, mä kuolin tuo. Nää voi sulkea jo. Siinä on chestissä on timantteja. Tiedätkö, käyks hakeen ne, tee blokkia, tuot tänne. Jes, jes. Noni. Eli lapisella suulia, mä otan tuosta noin trailerin luokse. Joo, nää on suht helppoja. Mielellään kun tekisit äkkiä. Okei, nyt kuolee. Mä juoksen pakoon silti. Tapa nyt samalla, mä ehkä ensottaa tätä mun ase. Joo, mulla on tuol HP, niin oh boy, nyt on kuullut sellainen miekkä, että huhuh. Mitä sä sait siihen? Sharpness 3. Nice. Nyt on niin, mä menossa. Go. Meillä ei ole regenerationia. Eiks me saatu siihen? Eiks se mitä saatu maassistilla päällä? Ei ainakaan meillä. Mä voin käydä kattoa, mitä siihen vaatii, että me saatais. Yes. No niin, elikkä hyppy. Elikkä. Gästi, hei, expa. Expa, cast. Me ei saada secondaryä vielä, koska se on niin kuin... Joo, me ei saada... Ei kun saataisko, jos me pistän timantin tohon. Oh boy, expa. No niin, elikkä meillä on 32 leveliä expaa. Mä voisin käydä äkkiä kans enchanttaa mun chestplatein. Mä avasin magmakuupit valmiiksi tänne. Joo, ihan hyvä. Mä käyn tekemään timanttiblokkeja äkkiä samalla paljon, koska... Joo. Meillä on hyvin paljon timanttia, niin... Kuolema iskee. Eihän näytä mitään dama... Mikkä? Thorns, en halua Thornsia. Ihan sama, otin Thornsin silti. Mitä se on? No ja sit enchantaan toikin vielä tähän Glyffille. Mä varoitan sua. Täällä tulee olemaan miljoona eri näitä magmakupeja, koska näitä muuttuu pienempiin osiin koko ajan näitä spamaa lisää. Joo, mä voin uskoa sen kyllä. Näitä tulee olemaan paljon. Nyt mulla on 6 timanttiblokkia, niin mä veikkaan, että se... Ai... Mitä ihmettä, no pikkusetkin kupeet on vissiin magmakupeita, sellaisia, mitkä lasketaan tuohon. Joo, kyllä mä veikkaan, ne on ihan skidejä. Mut se, että miten tonne pääsee nyt, se on eri asia. Se on ihan hyvä kysymys. Mä menen tänne, koska mulla on knockback, niin näin pääse mun kimppuun ainakaan mitenkään kivasti. Joo. Noni, mä saan nyt ne despavna. Ei! Mitä? Shit! Mä heitin sinne 6 timanttiblokkia. Miksi? Miksi? Kokki. No kun mulla oli kaikki inivissä ja sit kun juoksunappi on samalla se, että se niinku droppaa kaikki, niin... No niin, Skeletons, Cave Spiders ja Place. Okei, nyt on 3 cagea auki. Okei, tästä tulee mielenkiintoista. No nää on suht helppoja, niin mä ajattelin, että me voidaan nyt vähän niinku... vaan mä olla. Mä koska en saa täällä muuten lisää tavaraa. Nää yhdet mobit menee one-hittinä. Ei nää mitään. Siis, joo, nää menee vaan one-hittinä. Joo, tää on ihan easy game, hei. Mutta onko sulla timanttiblokkeja? No niin, nää voidaan disaploida jo. Protection 3. Oi, että nyt tuli kyllä sellaiset setit, että huhu. Joo, mut sit kun ainakin menee one hittinä. Tämähän on niin helppoa. Glyffi, jos sä tuut vaan disaploimaan, niin nää kaikki on hyvin. Miten sä niin nopea tapat niitä? No, mulla on hyvä miekka, niin mikä se menee. Se on se miekka. Sharpness IV. Miten sä niin hyvä sait? Mä enchantasin, mä sain älyttömän hyvä. Ei niitä pysty näköjään vielä disaploimaan, mut skelet. Okei, skeletons. Heitä ne sinne. Skeleton king is dead. Noi.
Sit hoitetaan placeitäkkiä. Meneeköhän tää diamond block, jos mä kuolen? Menee kai, ehkä. Noni, placeitkin saa disaploida. Noni, nyt tulee uhraus. Juokse, uhraavaa. Oh! Älä heitä kaikkia. No niin, kato, easy. Ai, ja se viimeinen osu muhun vie. Ja case spideritkin voidaan disaploida. Mulla ei blokkia enää. Mä käyn hoitaan blokin. Mä yritän hoitaa näitä keispäreitä. Oi, ottakaa. Niitä on tosi paljon. Meillä on 8, me odotetaan hakeen yksi timantti keskeltä. Mä käyn hakeen. Arkussa, eikö sillä ole timanttia? Mulla on puol HP ja mä haen timanttia. Cliffy! Heitä maahan ne timantit. Joo, mene, heitä. Älä mulle seitä niitä tosiaan, mä oon tulossa. Diamond, noni. Niin tiukka juttu. Mä sain stackin timantteja, juokse! Juokse. 1 HP. Älä kuule. Nyt et mene kuolemaan. Meillä on kaikki. En kuollu. Ei. Mä ite kuolen. Kaikki timantit olisi mennyt meinaan siinä, jos mä olisin nyt kuollu. Nää, mulla on niin hyvä tää mun armori, että mä saan enemmän HP, kun mä menetän poisonissa ja laavassa. Joo, mulla. No mä en sanonut kaikkea, mutta nyt juokse. K-spiderit. Ja ne despawnaa. Näin. Noin. Mikäs siitä? Tosta. Pum. Mitäs nää tekee? Ai. The Arena Audis 640 Minecraftersia on yhdistelmä suosittuja youtubereita, Minecraftin developereita ja sitten nice. Sellaisia johonkin videon laitettuja ehdotuksia. Siis katso kuinka paljon näitä on näitä. Näitä on älyttömän paljon. Mutta painatko sitä nappia? Mä yritän etsiä, että mitä nappia. Okei, okay, mitä sitä nappia mä painan, joo. Oi, villa on keskellä. Okay. Run! Who shall get it's it first? Mine! No! Ei! No, ota! Mr. Villa, ei! Yeah! No niin. Ja sit heitään se sinne. Juviltaina! Mulla on päästy areena läpi. Se oli itseasiassa aika älyttömän hauska toi areena. Fyffi alas. Etko? Ei! Oo, kato. Ei, mene alas siellä nyt. No niin, vitsiä. No niin hei, sanotaan vielä se, että meillä on jäljellä survival, puzzle, boss battle ja adventure. Mä veikkaan, että me vedetään boss battle viimeisenä, mutta se mikä me vedetään seuraavaksi, niin ehdottakaa kommentteja. Ehdottomasti ehdottakaa meille, mikä näistä neljästä me tullaan vetämään seuraavaksi. Jättäkää sinne kommentteihin. No ja nyt aletaan se tappele nyrkellä. Ei, mutta se on se, että se olisi tältä erää, ensi videon parissa ja kyllä. Moi moi. Moro!